FinnForel hakee nyt joukkoonsa uusia elintarviketyöntekijöitä yhteistyössä RTK-henkilöstöpalvelun kanssa. Sinulla on mahdollisuus kouluttautua täsmänä näihin työtehtäviin rekrykoulutuksen avulla. Tutustutaan nyt tuohon Varkaudessa sijaitsevaan huippumoderniin kalankasvatuslaitokseen. The fact is, 2017, here at FinnForel, we took on the challenges facing today's fishing industry with the aim of doing things better. 4 years later, and we're now ready to serve you the tastiest and most environmentally friendly fish on the planet. Our concept is a FinnForel Gigafactory, which delivers fish to consumers 365 days a year. We're not impacted by seasons nor weather, so we're able to deliver to shops every single day. This is something our retailers really love about us. To guarantee our quality standards, we own the whole chain, from the genetics to the fish eggs, right through to the end products, which are delivered to retailers and restaurants. We have focused on rainbow trout, which has been farmed for over 200 years. Its animal health is superb and it tastes amazing. In our environment, the trout spend their whole lives swimming in a heavy current stream, making our fish exceptional by structure. At the FinnForel Gigafactory, our farming technique is based on our own blueprint, where recirculating aquaculture systems are combined with ultimate steering and prediction technologies to guarantee stable conditions. Exceptional growth conditions hold the key to providing healthy fish that thrive in their environment. All of our gigafactories are processed and quality controlled by technical solutions developed by us over the past years. Since we use purely biological water cleaning technologies, our fish are free from additives and free from pesticides. What about antibiotics? No, not in our gigafactories. Our production is circulating water so effectively that we only need to add 1% of fresh water into that circulation process each day. It's these factors that set us apart from traditional fish farming. We're reducing the environmental impact and improving sustainability. Thirdly, when it's time for harvest, our highly automated and robotized production lines prepare our fish products ready for shipment. And yep, it's really fast. The fish is taken out of the growth tank, and in just 1 hour, it's ready for the surrounding nature and optimizing the usage of water reserves. Okay, that's 3.5 minutes. Let's flip the fish over first. 1 minute to go. Just enough time to summarize the FinnForel story. Our ultimate goal is ultra-fresh, great-tasting fish, which will reach shops around the world faster than any other fish product. Now, I don't want to sound like Forrest Gump's friend Bubba, but you can get our fish as a single fillet, family pack, smoked, cold smoked, as fish soup, with spices, without spices, for restaurant packaging, or for everyday home use. Täällä meillä on vieraana FinnForelin jalostamon tuotantopäällikkö Antti Äyri. Tervetuloa. Kiitos. Teillä nyt haetaan vahvistuksia kasvavaan yritykseen, niin millaisella aikataululla nämä teidän suunnittelemat kehitykset ovat edistymässä? Eli ne etenee tällä hetkellä hyvin, että meillä isommat muutokset tapahtuu nyt tässä vuoden vaihteesta eteenpäin ja siihen haetaankin näitä uusia ihmisiä, että koulutus alkaa siinä vuoden vaihteen tienolla ja kestää sinne kesän kupeeseen. Siinä vaiheessa meillä on nämä uudet linjastot valmiit, just, mihin haetaan näitä uusia osaajia. Anttihan on täällä teitä varten, joten voitte laittaa sieltä chatin kautta kysymyksiä tulemaan. Chatin puolella on myös vastaamassa TE-toimiston työvoimakoulutusasiantuntija TE-toimiston osuutta koskeviin asioihin sekä RTK-henkilöstöpalvelun edustaja työsuhdetta koskeviin asioihin. Poimitaan teidän kysymyksiä vielä tähän lähetykseen mukaan hieman myöhemmässä vaiheessa. Mutta millaisiin asioihin te panostatte työnantajana, että teidän työntekijät teillä viihtyy töissä? No, kaikki lähtee siitä, että hyvä yhteishenki on ja semmoinen suht vapaa työpaikka kuitenkin työskennellä. Että sanotaan, että kaikki työt tehdään sillä tavalla, että saadaan tehtyä loppuun, mutta se ei ole semmoinen kelloa tuijustumista joka työtä. Että semmoinen nykyaikaista NS-työelämää koitetaan vielä eteenpäin. Mitä esimerkkejä sulla on tuosta, että mitkä ne on niin kuin sinun mielestä ne nykyaikaiset toimet? Tietyllä tavalla, että vaikka ollaan tuotantotyössä, niin meillä on tauot tauotettu niin hyvin, että siellä ehtii kaikki hyvin tauolle. Oma-aloittuisuutta voi just siinä työskön tehdä, että ei ole sitä, että olet tietyllä työpisteellä vaikka tietyn ajan, vaan ihan oma-aloitteessa pystyy vaihtamaan työpisteitä ja liikkua ennässä vähän itseohjautuvasti ihan. No, millaisia nuo teidän työajat tarkalleen on?
Eli meillä on kuitenkin, vaikka ollaan niin tuotantoalalla, niin päivätyö, joskin aloitus- ja lopetusaika voi vähän vaihdella. Että sanotaan, että yleisen meidän työtehtävät alkaa siinä aamu 7 tienolla, viimeistään loppuvat kello 17 tienolla. Siinä on vähän niin kuin vaihtelevaa aloitus- ja lopetusaikaa. Siinä aikana meillä on noin 8 tuntia sitä työtä. Vähän kiinni siinä, mitä työtehtävää kukaan tekee. No, millaisia odotuksia teillä on nyt tämän rekrykoulutuksen kautta tuleville uusille tekijöille? Eli käytännössä löytää, meillä on tällä hetkellä tosissaan noin melkein 20 henkeä tuossa jalostamopuolella töissä, niin tämmöinen melkein yhtä iso joukko siihen uusia tuotantolinnoja käyttämään meidän vanhojen työntekijöiden kanssa, että osaksi tehdä uutta tiimiä, että just puhutaan myöhemmin siitä, mutta kynnys ei ole korkea, että siinä voi niinku ihan omalla asenteella pääsee hyvin joukkoon mukaan. Ja meillä on semmoinen aika hyvä yhteishenki ja tämmöinen, meillä on paljon yhteisiä tämmöisiä vapaa-ajan viettotapahtumia ja muuta näkyy, että työntekijät viihtyy aika hyvin meillä. No, onko jotain ominaisuuksia, joista on etua tässä tehtävässä? Sanotaan, että ne on tässä aina, että jaloilla ollaan paljon, että pitää olla vähän tottunut, että jaloilla ollaan päivän mittaa. Se on, että vähän ehkä kylmähkö on tämmöiseen toimistolämpötilaan, missä nyt ollaan, että noin 10 astetta vähän alle on se lämpötila, mutta kesähelteen se on monia plussaakin. Muuten sitten ihan oma aloitteinen ja oma asenne. Toki jos on alasta jotain kokemusta, että on ollut tämmöisessä niin kuin tuotantotyössä tai jopa sitten sanotaan jotain konepuolella myös osaamista ja auttaa, mutta kaikki on opittavissa, että oma asenne vaikuttaa eniten. Jatketaan ihan hetken kuluttua Antin kanssa, mutta siirrytään nyt puhumaan itse työstä ja otetaan keskusteluun mukaan Finforaililla huollon vastaavana työskentelevä Joni Hottinen. Tervetuloa mukaan, Joni. Kiitos. Minkälaista se päivittäinen työ siellä jalostamon puolella on? Se on, jos tahtoo, niin hyvinkin monipuolista, että ei ole pakko asettua yhteen työpisteeseen paikalleen ja kalat tulee sisään ja kalat laitetaan pakettiin, niin siinä pääsee ihan jokaista työtä tekemään, jos vaan näin tahtoo. Mitä eri työtehtäviä siihen päivään kuuluu? No, se on, ensinhän ne fileroidaan ja siinä menee aamu hyvin suurella osalla porukasta ja sitten iltapäivällä pääasiassa pakataan. Kun saadaan kalat ajettua lävitte filerointikoneesta, niin sittenhän se pakkausurakka alkaa, niin se vie sitä iltapäivää tehokkaasti. Joutuuko siinä käsin käsittelemään kalaa? Kyllä hyvin paljonkin. Käsin laitetaan alustoille ja rasioihin ja käsin trimmataan sitten fileroidut kalat. No, mitä sinusta tämä työ vaatii tekijältä? Ei mitään erityistä, että kaiken oppii kyllä. Että kylmää ja kosteita meillä on kyllä, että sen sietokykyä. No, mitenkä sitten, jos tämän työn oppii, niin millainen se perehdytys siellä työn parissa on? No, se on hyvin helpoksi tehty meillä, että siellä on ensimmäinen viikko tai kaksi tarvittaessa, niin kuletaan ihan käytännössä käsikynkässä perehdyttäjän kanssa. No, miksi te olette niin kun kokenut tämän perehdytyksen semmoiseksi tärkeäksi, että se on hyvin tehty? Siinä ei silloin kenellekään jää arvotukseksi, että mitä tehdään mihinkin aikaan päivästä, että mihin voi mennä milloinkin töihin. Saa itse hyvin paljon vaikuttaa, että mitä tahtoo tehdä siellä. Ja ei jää silloin arveluttamaan, että pystyyköhän tuonne menemään tähän aikaan, ja se on silloin selkeää. No, millaisia mahdollisuuksia Finforail sitten tarjoaa niin omalla uralla kehittymiseen, jos siellä pidempään viihtyy talossa? No, siellähän varmaan kaikki aloittaa ihan siitä peruskalan käsittelystä, mutta sittenhän meillä on paljon moderneja koneita, mitä pääsee sitten ajamaan, ohjaamaan ja laittelemaan päivän mittaan, että päivittäin kasataan ja puretaan kaikki koneet, että saadaan puhistettua, niin pääsee niitä. No, kerro ihan lyhyesti, minkälainen historia sinulla on talon sisällä? Minähän tulin parin viikon keikkapestille noin 3 vuotta sitten töihin ja tänne sitä jäi kuitenkin, että nyt olen ollut pitkään vakituisella sopparilla jo töissä ja enemmän teen huoltohommia, että en puutu tuotantoon niinkään, mutta katsellaan, että kaikki koneet toimii. No, miksi sinä olet sitten sen lyhyen määräaikaisen sopparin jälkeen jäänyt vuosiksi sinne ja viihtynyt?
mitkä ovat ne erityiset syyt Finforella viihtymiseen? No meillä on tosi hyvä työporukka siellä ja monipuolisia ja uudet laitteet, niin mukava tehdä työtä ja todella hyvä porukka siellä. Kiitos Antti. Siirrytään nyt puhumaan palkkauksesta ja otetaan tosiaan Antti mukaan keskusteluun. Rekrykoulutuksen hyväksytysti suorittaneet työllistyvät Finforellin palvelukseen aluksi RTK-henkilöstöpalvelun kautta. Tehtävissä noudatetaan Elintarviketyöläisten liiton työehtosopimuksen mukaista palkkaa. Minkälaisesta palkasta puhutaan rekrykoulutuksen hyväksytysti suorittaneiden osalta? Joo, eli meillä on ajateltu, että tämä koulutus nostaa kuitenkin vähän sitä palkkaluokkaa heti ylöspäin, että aloitus oli palkkaluokassa 3, että se on tällä hetkellä 11.52 ja se menee noin niin kuin kuukausittain 2000 pintaan. Semmoisia sitten siinä ajan kanssa tulee mahdollisia henkilökohtaisia kaikkien tehtävien, mitä jatkossa tulee, mutta se on se lähtöpalkka 11.52. Minkälaisia kysymyksiä sinulla on herännyt tähän mahdollisuuteen liittyen? Mennään katsomaan Antin kanssa teidän lähettämiä chat-kysymyksiä. Yes. Eli millaiset varusteet työantaja tarjoaa? Joo, eli työvaatteet tulee täysin meidän kautta, eli se on semmoinen valkoinen asu, mitä käytetään tuollaisessa teollisuudessa. Siinä on vähän lämmikettä ja housut, takki on valkoinen ja siihen tulee hattu. Ja sitten siinä on yleensä kengät, mitkä ovat usein saappaat. Ne kaikki tulee työntäjän kautta ja muuten sitten jokainen työntekijä vähän niin kuin oman lämmön ja kylmän siedon mukaan laittaa omaa vaatetta alle. Mutta työvaatteet tulee täysin työntäjän kautta ja ne on niin kuin jopa pesulopalvelu ulkoistettu. Eli jättää vaan vaattepesu ja uudet tulee takaisin aina aamusta. Kiitos kaikista tähän mennessä lähettämistänne kysymyksistä. Antti siirtyy tuonne lähetyksen jälkeen chatin puolelle jatkamaan keskustelua teidän kanssa, joten kannattaa ehdottomasti laittaa vielä mieleen heräviä kysymyksiä sinne tulemaan. Miksi ehdottomasti kannattaa nyt tulla teille Finforellille töihin? No meillä on just se tilanne nyt, kun ollaan tässä kakkosvaihetta viemässä ylös, niin pääsee just tässä sopivasti tässä nousuvaiheessa mukaan uuteen. Ja tämmöisen pilottihankehän tämä aikoina oli, että tämmöinen kehittyvä tulevaisuuden ala, ja meillä tulee olemaan nyt niin kuin edistys, uusin kalan tämmöinen jalostamo Suomessa tässä vaiheessa, kun tämä valmistuu ensi vuoden keväällä. Että, ja muuten hyvään työporukkaan pääsee mukaan ja meillä on tuommoinen hyvä työhenki ja toivotaan sinne lisää uusia tulevia osaajia. Kiitos Antti. Siirrytään nyt keskustelemaan koulutuksen käytänteistä ja otetaan kouluttaja hetken kuluttua mukaan keskusteluun, mutta katsotaan ensin muutama fakta, mitä tarkoittaa rekrykoulutus. Joskus yrityksen on vaikeaa löytää riittävän osaavaa ja tarpeisiinsa sopivaa työvoimaa. Silloin tarvitaan rekrykoulutusta. Osallistumalla lyhyen rekrykoulutukseen voit kouluttautua uudelle alalle. Rekrykoulutus on yhteishankintakoulutusta, jossa rekrytoiva yritys osallistuu koulutuksen kuluihin. Osallistujalle koulutus on maksutonta. Pääsääntöisesti kaikki koulutuksen hyväksytysti suorittaneet työllistyvät rekrytoivaan yritykseen. Rekrykoulutuksessa keskitytään juuri niihin tietoihin ja taitoihin, joita yritystyöntekijältään tarvitsee. Koulutuksella ei ole tarkoituskaan kehittyä vielä valmiiksi ammattilaiseksi, vaan oppiminen jatkuu koulutuksen jälkeen työpaikalla. Koulutus voi sisältää lähi- ja etäopetusta sekä itsenäistä opiskelua, mutta merkittävä osa oppimisesta tapahtuu työpaikalla. Näin työntekijä oppii juuri kyseisen työpaikan työvälineet ja työskentelytavat. Koulutus on tarkoitettu työttömille ja työttömyysuhan alaisille. Työttömyysuhan alaisia ovat esimerkiksi lomautetut, osa-aikaisessa työsuhteessa olevat, määräaikaisessa työssä olevat, joiden työsuhde on päättymässä, sekä opiskelijat, joiden opinnot ovat päättymässä. Jos et ole varma, täytätkö hakuehdot, ole yhteydessä TE-toimistoon. Koulutuksen ajalta voidaan maksaa työttömyysetuutta korotettuna. Tämän lisäksi maksetaan verotonta kulukorvausta. Työttömyysetuuden maksaja tekee päätöksen korvauksen määrästä.
Tervetuloa mukaan Savon ammattiopiston kouluttaja Risto Korhonen. Risto, minkälainen koulutuskokonaisuus tähän kyseiseen yrityksen tarpeeseen on nyt rakennettu? Meillä koulutus aloitetaan tuolla oppilaitoksessa ja siellä on sellainen terhakka teoriapaketti asioista ja sen jälkeen siirrytään Finforellin laitokselle ja siellä osa päivästä on niin kuin koulutusta, osa päivä on sitten sitä työssäoppimista, eli nämä teoriaoppiminen ja käytännön asiat limittyy ja sitä kautta niin kuin varmistetaan se, että päivistä ei tule tällaisia turhan pitkiä tylsiä. No, tässä on noussut useampaan kertaan, että tämä tehtävä ei vaadi sitä aiempaa osaamista, niin miten helppoa tähän on lähteä mukaan ilman mitään aiempaa alan kokemusta? Kyllä me kaikki nämä tarvittavat välineistöt, laitteistot, nämä Finforellin laitteistot on sinänsä varsin ainutlaatuisia, että todennäköisesti hyvin harva on käyttänyt tällaisia laitteita aikaisemmin. Kaikki opetetaan. Se, että jos on kokemusta elintarvikealasta, se helpottaa. Ja sitten jos on tottunut käyttämään mitä tahansa tuotantokoneita, niin sekin helpottaa. Eli kaikki tämmöinen asia otetaan siellä huomioon ja se, kun opetetaan siellä ihan kantapäitä myöten, niin ja sitten myös se, että miksi se pitää esimerkiksi hygienia pitää niin korkealla tasolla, se on yksi osa sitä teoriaopetusta, niin tämmöinen, tämä kaikki on rakennettu siihen meidän koulutusmalliin. Millainen suomen kielen taitotaso vaaditaan tähän koulutukseen mukaan lähtiöiltä? Meillä koulutus järjestetään suomeksi, eli kun selvä suomea ymmärtää ja pystyy kommunikoimaan tietyllä tavalla, niin silloin pärjää siellä mukana. Ei tarvita olla mitään sellaista niin kuin pitkiä kirjoituksia tai muita vastaavia. No, alan kouluttajan näkökulmasta, mitkä ovat sinusta Finforellin vahvuudet työnantajana? Se, mitä minua ilahduttaa Finforellissa, on nimenomaan näkee sen voimakkaan kasvun ja siihen, että siellä uskotaan koulutukseen. Siihen, että se näkyy tuossa Antin mainitsemissa palkkaluokissa, eli ketkä suorittaa tämän rekrykoulutuksen, heti nostetaan jo seuraaville palkkaluokille. Että se näkyy siinä heidän niin kuin olemassa olevissa koulutuksissa ja nyt tässä tulevassa. Onko sinulla jotain vinkkejä tähän koulutukseen hakijoille, että mitä siinä hakuvaiheessa itsestä kannattaa tuoda esille? Yksi sellainen ihan käytännön asia on se, että minkälaisia koneita, laitteita on tottunut käyttämään. Se ei tarvitse olla tosiaan mitään elintarvikealan koneita, se ihan mitä tahansa. Tässä niin kuin monet työvaiheet ovat sille, että ne niin kuin käytetään koneita tai sitten valmistellaan koneiden käyttöä. Ja niin kuin selostaa se, minkälaista on tottunut tekemään ja sitten se oma asenne ja valmius oppia uutta, miten sen saa sitten paperille tulemaan, se on kaikki ihan positiivista. Kiitos Risto. Ristokin siirtyy tuonne chatin puolelle jatkamaan keskustelua teidän kanssa, joten jos koulutuksesta on vielä mielen päällä kysymyksiä, niin laittakaa niitä toki tulemaan. Haku tähän tehtävään päättyy 20. päivä marraskuuta. Hakemuksen tulee lähettää osoitteessa työmarkkinatori.fi sekä RTK-henkilöstöpalvelun sivustolla. Poimit tuosta chatin puolelta linkki, josta löydät tarkemmat tiedot tästä koulutuksesta sekä hakuohjeet. Kiitos tämän lähetyksen seuraamisesta. Liven osuus päättyy tähän, mutta chat-linja jää nyt auki ja meidän vieraat siirtyy sinne jatkamaan keskustelua teidän kanssa ja vastaa kyllä kaikkiin teidän lähettäminne kysymyksiin. Minä toivotan paljon tsemppiä työnhakuun. Moikka!